me nousemme sitten lopullisesti pinnalle ja puhumme Itämeren liikenteestä. Tämä asia on meille suomalaisille hyvin tärkeä näkökohta, sillä meillä opetetaan jo koulussa, että Suomi on saari. Meitä ympäröi meri, vesi. Me olemme hyvin riippuvaisia meriliikenteestä. Halutaan me sitten viedä meidän tavaroita ulkomaille tai tuoda ulkomailta tavaraa Suomeen tai vaikkapa lähteä matkalle Tallinnaan tai Tukholmaan tai niin poispäin. Me kuljetaan aina. Ja sen takia tämä meri on meille tärkeä juttu. Meriliikenne on tärkeä, mutta se aiheuttaa myöskin monenlaisia ongelmia. Tässä me olemme Helsingin meriliikennekeskuksessa, eli tuolla VTS-keskuksessa, joka on siis liikenneviraston hallinnoima ja ylläpitämä keskuspaikka Helsingin Katajanokalla. Siellä seurataan reaaliajassa jokaista alusta, joka Suomenlahdella seuraa. Ja luvut ovat aika merkittäviä. Vuosittain tällä pienellä merialueella liikkuu 100 000 laivaa. Eli käytännössä joka päivä siellä on 300 alustaa menossa tai tulossa. Suomenlahti on jaettu liikennekaistoihin aivan samalla tavalla niin kuin moottoritie konsanaan. Itäänpäin mennään siellä Viron rannikon puolella ja länsisuuntaan taas seilataan Suomen rannikon puolella. Ja sitten aivan oma lukunsa on tämä Helsingin ja Tallinnan välinen poikittaisliikenne, joka on tavattoman vilkas reitti. Se siis risteää tämän itä-länsi-suunnan kanssa. Laivaliikenne siis kuljettaa ihmisiä ja tavaroita, mutta aiheuttaa myöskin ongelmia. Päästöjä ilmaan ja veteen. Yhä edelleenkin laivat päästävät jonkin verran likavesiä myöskin Itämereen. Ja valitettavasti osa siitä toiminnasta on yhä edelleenkin ihan laillista. Meriliikennekeskuksen valvojien silmät näkevät hyvin paljon ja he puuttuvat hyvin nopeasti tilanteeseen, jos niin tarvitaan. Kun kävin tuolla VTS-keskuksessa, niin sinäkin aikana sieltä keskuksesta otettiin yhteyttä laivoihin. Heti kun siellä tutkassa nähdään, että jonkun aluksen reitti kulkee siihen suuntaan, että ongelmia saattaa tulla, sieltä otetaan tiukasti yhteys laivan komentosillalle ja kysymys kuuluu, mikä on aikomuksenne? Oli kyllä aika jännää huomata, että tällainen tiukka kysymys sai kyllä vipinää aikaa. Sitten siellä alkoi heti tulla selityksiä, että mikä heidän aikomuksensa todella on. Eli se kysymys, joka menee komentosillalle, että oletteko tietoinen siitä, että nykyinen kurssinne saattaa aiheuttaa ongelmaa, saa kyllä toimintaa aikaan. VTS-keskuksen asiantuntijat sanoivat minulle, että pelkästään tieto tästä valvonnasta on omiaan lisäämään kurjanlaista käyttäytymistä tuolla merellä. Mutta uhkakuvat ovat aikamoisia. Liikenteen päästöt siis vaikuttavat suoraan Itämeren tilaan. Laivaonnettomuuksien mahdollisuus kasvaa koko ajan, samalla kun alusmäärät kasvavat. Ja kaiken taustalla on siis se suurkatastrofin öljyonnettomuus, joka tuhoaisi tämän kapean ja saaristoisen Suomenlahden rannat, samalla myöskin ekosysteemit. Onneksi meillä on tällaisia kavereita siellä, jotka pitää asioista huolta. Ja nyt tervetuloa 4 edustajaa meriliikenteestä. Meillä on seuraavana täällä edustajat Liikenteen turvallisuusvirasto Trafista, luotsausyhtiö Finnpilotista, VTT:ltä, joka tekee paljon tämän meriliikenteen eteen, ja sitten johtaja Esa Kokkonen Suomen Itämeren instituutista. Mutta aloitetaan tätä luotsauksesta. Kari Kosonen, tervetuloa. Luotsaustoiminta muuttui meillä tämän vuoden alusta osakeyhtiöksi. Kari Kosonen on luotsausjohtaja. Paraniko meriturvallisuus tämän organisaation muutoksen seurauksena? Joo, tietysti organisaation muutoksen lähtökohdat oli ehkä siinä palvelupuolella hakea uusia palvelumuotoja ja mahdollisuuksia toteuttaa niitä. Tätä kautta toivoisin, että pitkällä jänteellä myös turvallisuus tulee paranemaan, mutta ei yhdessä yössä, ei niitä ihmeitä kyllä tapahdu. No hyvä. Katsotaanpa nyt sitten tulevaisuuteen. Sä olet hahmotellut tätä nykyhetkeä ja tulevaisuutta. Tässä seuraavassa kuvassa, joka nyt nähdään, on ensinnäkin käytännössä se reaaliaikainen kuva siitä, joka näyttää kuinka paljon laivoja on tuolla
Itämeren alueella. Jokainen täplä tai läiskä siellä on alus, joka seilaa siellä. No tietysti mittakaava on tässä nyt vähän hämäävä, mutta pointti on todella siinä, että siellä on valtava määrä aluksia. Ja nyt tämä seuraava kuva, jonka näemme tässä, kuvaa nyt tätä nykytilannetta. Ja nyt voisit vähän hieman kertoa, että mistä tässä on kysymys. Aluksen tulee ottaa yhteyttä eri tahoihin saadakseen asiansa hoidettua asianmukaisesti. Eli siellä on, kun alus lähestyy satamaa, esimerkiksi talviaikana tietysti jäämurtoon tulee olla yhteydessä, sitten siellä on VTS, täällä Suomenlahdella Kofreppiin tulee olla yhteydessä, sitten siellä on satamahinausta, luotsausta. Eli hyvin moneen paikkaan tulee olla yhteydessä, puhumattakaan erilaisista, jos tarvitsee viranomaistarkastuksia tai muita kaupallisia tai joitakin kaupallisia palveluita. Eli tässä se alus on kaikesta vastuussa, se lähtökohta on siellä. Alus on tästä yhteydenpidosta lähtökohtaisesti vastuussa ja tämä tietysti sitoo sitä alusta voimakkaasti näihin eri yhteydenottoihin ja myös siihen, että muistaa ne tehdä ja sitten vielä kun tekee niitä, niin nykyisillä pienillä miehistöillä niin se itse yhteydenottokin on jo asiasta hiukan riippuen niin oma tehtävänsä, joka sitoo. Ja sinä sanoit, että se on myöskin kallis ylläpitää. Minkä vuoksi? No mä oikeastaan vertaan siihen meidän kehitysajatukseen tässä, niin siihen verrattuna tämä on kallis ylläpitää. Eli me voitaisiin toteuttaa tämä asia toisella tavalla, josta varmaan kohta nähdään se kalvo. Ja me saataisiin kaikki nämä palvelut tuotettua huomattavasti edullisemmin ja lisäksi pystyttäisiin luomaan paljon uutta. Ja nämä asiat, uudet mahdolliset palvelut, niin nämä lisäisi selkeästi merenkulun sujuvuutta ja ehdottomasti turvallisuutta. Ja sinä olet nimittänyt tämän uuden järjestelmän operatiivisen merenkulun tavarataloksi. Kyllä joo, ehkä hiukan lennokas nimi, mutta täytyy jäädä ihmisten mieliin. Mutta tämä häkkyrähän on samanlainen kuin edellisessä kuvassa. Se on tasan samanlainen. Siinä olisi ratkaiseva ero. Niin, se on tuossa keskellä. Eli tämä alus ottaisikin vain yhteyttä tähän keskitettyyn palveluiden tarjoajaan ja sieltä välitettäisiin asianomaisille tahoille nämä tiedot, mitä alus on välittänyt. Ja tällä pystyttäisiin parantamaan muun muassa sitten jäämurron koordinaatiota, pystyttäisiin rakentamaan kokonaan uusia palveluita, joista nyt heitin tuohon muutamia maista tapahtuvan luotsauksen kehittämistä, tämmöisen slot-ajattelun jalostamista myös merenkulun suuntaan yhä enemmän. Meillähän tällaista on jonkun verran käytössä, esimerkiksi Vuosaaren satamaan jaetaan erilaisia slotteja, mutta tätä voisi viedä paljon pidemmällekin, jolloin myös alusten päästöt vähenisivät. Sitäkin kautta, ettei tarvitsisi ajaa niin sanotusti pusket punaisena siihen luotsipaikalle kuullakseen, että sun laituripaikka vapautuu X tunnin kuluttua, jolloin olisi voinut jo hyvissä ajoin niin huomioida tämän nopeudessa. No, maallikolle tässä tulee väistämättä mieleen lennonjohto. Onko tämä samanlainen ajatus? No, ajatus ei ole lähtenyt liikkeelle sieltä, mutta nyt kun sitä on jalostanut omassa päässään, niin toki tässä on huomattavia yhteneväisyyksiä sinne päin. Ja kun muistetaan se, että liikenne on kasvanut jatkuvasti viimeisten vuosikymmenien aikana, jos tämä trendi jatkuu, että liikenne edelleen kasvaa, niin me ollaan väistämättä sen ajatuksen edessä, että jossakin meillä tulee tämä slottiajattelu esimerkiksi otettavaksi käyttöön yhä enenevässä väärin. Sitä tullaan viemään väistämättä nykyisiltä väylästöiltä niin ulospäin merelle yhä enemmän. Kuinka paljon tämän siirtyminen nykytilanteesta tähän operatiivisen merenkulun tavarataloon tulisi maksamaan? No, tämä on itse asiassa taisi palapelin järjestelyä uudelleen. Eli yksi merkittävä huoli, mikä sinänsä ihan järkevään silloisen merenkulkulaitoksen pilkkomiseen sisältyi, niin siitä oli seurauksena sen kaltainen huoli, että ne, mitä siellä merenkulkuhallinnossa oli operatiivisia osia, ne ovat nyt kaikki täysin irrallisia toimijoita. Mikään ei kokoa niitä yhteen. Ja nyt jokainen tekee vähän sitä omaa hommansa, ja tällä nimenomaan niitä operatiivisia osia nivottaisiin tiukemmin yhteen, jolloin päästäisiin järkevämpään toimintaan. Kari Kosonen, kiitos.